I'm not pull semi good in the game. On. Toinen kiertää tuota ylhäältä mulle. Asemalla rinteessä yksi. Niin se meni. Mistä se ampuu? Siko käytä silmät jumissa, ettei näe kettä. Ei se meni. Tää on se tuos. Mä osun. Se puskee ihan huomioon. Yks kuoli. Täysin kuoli. Yks on laviin. Se kuoli. Vielä yksi. Sain. Hyvä, hyvä. NR. Espammat. Täällä äijä. Ei hyvänen aika. Mä tuun sen. Mä tuon runkkari. Se on ollut valkoissa se äijä. Ei ollut. Okei, elikkä nyt kolmas vei pitäis olla jossakin. Oikealla. Mä kuulin jotain. Juh. Tais kuolla. Hyvä, kuolla. Olipa hyvä. Tuoli. Tulee sen peistin päälle. Häsmätti päähän. Kato, se putti. Eka luutti. Kaksi ukkoa tulee tänne. Päähän putos. Vitsi, mä oon osunut tänne hyvin näitä. Ei tuo ainakaan pystynyt tekemään. Vetty päät, vetty enkei, jee, vetty päät. Oh yeah, oh yeah. Missä pihalla se on? Se oli siinä, meni sen varmaan sen muurelle. Sinne missä mä olin siellä uuneelle. Uuneelle siis oli. Se putos! Nice. Oli lisää kavereita. Ei ollut vielä, mutta tota, varo, ne tulee varmasti. Ihan varmasti tulee ihan. Se rupes puhumaan vaan. Mä oon jumissa. Kuka tulee? En oo. Mä en mennä luuttista. Kiruttamaan kauka. Sai molemmat. Hyvä. Ne tulee ihan varmasti kohta kunnon pyssyyn. Tuota ensin. Gonna do it all day, huh? Oh, it's so bad. Shall I?
Oh my god, oh my god, it's a counter. Oh my god, it's so bad, I'm gonna hurt you. They're so healthy. Oh my god, my teammate is so bad. It's fine to like do this, but my teammate is actually autism kid, so I can't actually, you know, do anything about it.
Se lyö lisää lukkoa oviin. Mä sain sulta AK:ja. Mä saanut sitä, ei siinä ollut oikeastaan mitään jäljellä. Ihan kuulu tänne asti. Muuten ihan hyvä. Sinne mäkkeen se lähti tonne. Eiköhän tuo mennyt TP:n karku. Mä voin olla kyllä raitko. 6 sekuntia vielä, tässä onpa uus. Niin no meillä on, ei välttämättä sillä. Täällä se on. Pääherra. Toinen pää. Nice. Kuka? Proskevi. Se on Proskevi, siinä on tota metyn kaveri. Se seisoo vaan paikallaan tossa. Mä näen selästä tulee äijä. Päähän kuu. Tää puhuu. Joku puhuu täällä. Joku rakennuu ylhäällä. Proskevi toi kesu. Tää ei kyllä ollut paikalla. Tää oli tahtimassa. Mistään pyssyä? LR, juu. Mulla on ihme täällä. Se on Ash. 2-5. Did he have explosives on him? All of it? Yeah, nice one. You killed him. Edessä tappa mut. Olen maissa. Päällistö. Miten päällistö on tullut pelaa 5x? Oli. Eikö se pelannut jotain eri erksä? Tulee lähemmäs. Nosti vissiin sen kaverinsa ylös. Eikö niin, kuoli loppuasti jo? Pusken sinne kiven päälle, missä olit aikaisemmin. Beississä on noin puolet tilasta käytössä, mitä voisi. Heitä äijä! Pihalla äijä! Hasmatti 2! Onpä mua! LR on sama. Mulla on haulikko nyt. Mä yritän auttaa sen haulikolla. Puskee tänne. Puskee mulle. Ei tuu ihalle. Tulee. Vaatii LR. Osuin toista. Tulee päälle. Tuo pois. Nice, hyvä. He's looting me now. Sieltä. Kaks osumaa päähän ja podias ei kuollu. Kuolit ei päähän. Tunnosta, mutta... Katolle. Ei... Pääs katolle. Hyvä. Päähän. Se joutu painaa alas. Mä menen katolle ampuus. Se joutuu painelemaan tänne alas. Missähän tikkaa tutuus? Onko? On joo. Mä käyn hakkees. Mihin se meni? Päähän. Peisin takana. Se on nyt tuolla kivipeisin takana.
Ottakö mä puski? Joo. Mä oon aika paljon etemmin kuin sinä. Joo, mä sitten kohta saa toisella peissillä kohta. Niin tällä peissillä. Eikö sillä pikkupeissillä? Se on tässä päällä ihan justi. Hyppi ylämäkkeen. Yrittää mennä tohon kiven päälle. Kuoli. Mulle kuteeko 5, pakko osua kaikki. Sain vimppa kunin lähellä saako. Tunnosta. Joo saako. Antas. Pets. I'll okay see him. I can see if he peeks I will shoot him. He didn't hit me once. I'll freaking burn him. Tilting monkey. Okei, mä en ehti sitä kopua. No ne on ne samat tissi. Helikopteri löysi. Mä olen enemmän pihaa. Se on se nam-nam, ne jefi tappoit just. Mä tuun lennää sinne. Kuoliks? Se toi takala äijä tiputti. Perse door camperi. Menkää ulos, se on mun podilla. Noni, otti asset juokseen pois. Mitä sit ottaa laiska? No siinä suora peissikkaana. Kuoli. Alikko. Sopaiko? Missä mun keino? Putos. Noniin, mä käyn luuttaa. Pääsää vaan niinku. Seis. Joo, mä tuun. Mennäänkö sinun saaks sitä? Kuoli joku! Smogi kuoli! Nyt oli pakko laittaa vaan rokuu. Joo. Sää se on. Tuona katto karhua. What the fuck? What the fuck? What the fuck?
base on raidattu! Se meidän uusin base siellä. Kyllä! No 3-0 kympit. Mä melkein tappoin ne. Yksistä on kuollut. Missä on teidän uusin base? Se missä oli Jerkku kans sleeperinä. Ha! Oh, now it's shooting me. Oh, hey. I had a fucking 8. Our base just got raided. Yeah. I don't have gun. Pitäis mun koittaa vielä mennä homeilla sinne? Mä kyllä saan kuolla siihen. Kannattaako? No kun ne on se sisällä. Joo. Joo, ei enää oo. Ne removas TC. Mä tappoin yhden jackhammerillä. Mä vaan otin jäkkiä ja tämä löysi sieltä. Voisi nyt tappaa jollakin paremmalla pyssyllä. Ne kaikki kahtoi vaan lootia. Mitä se meidän base is? Mä ainakin mea. Mitä kohi se meidän base oli ipot? Eikö se ollu OY? Se on myös tästä minun base. Joo. Asi minun heti näkee. Ei, siis mä oon tullut. Mä tiin. Mä tiin. Mä tiin. Mä oota, mä kokeilin. Se ovi oli vielä meidän. Ei oo TC:llä. Ei oo TC. Meillä on TC. Nice, siinä oli kaikki. Vasta. Aa, mä tullu. Se puskee. Juosta. Mene vähän kauemmaksi hakkaamaan, se kuulostaa justi samalta. No se kauemmainen kivi, mikä sinä pysyt sen takana ja hakkaat sitä. Se. Kuulostaa justi oikealta. Tulee. Kaks. Mulla loppu kudit. Tää ampuu ihan harakoille. Toimikohan? Nyt tulee ihan nopea uudestaan vaan. Kampee pois. Ei ampunut yhtään osumaan mua. Tulee uudestaan. Sallar. Ne tulee kuule mun tykkelää nyt. Lähetään pois. Haulikolla banana. Toinen.
Onko vain ovi? Ei missä. Tappoi senkin.